kerrotteko vähän siitä lähtötilanteesta ja tavallaan ennen kuin päätitte ottaa yhteyttä, että minkälainen se tilanne oli? No, silloin mulla oli polvikipuja ja se alkoi haitata treenaamista ja sitten mä yritin vaan välttää sitä kipua, että mä en treenannut ja joo. Oliko niitä polvikipuja ollut kuinka pitkään? No, useamman vuoden. Joo. Jossain määrin, mutta sanotaan, että viime talveen ne sitten eskaloitu silleen, että ne oli niin häiritseviä, että pelit jäi vähän niin kuin puolitehoseksi ja treeneistä jäi paljon tekemättä asioita. Eli eikä tullut sitä kehitystäkään sitten. Joo. No millainen fiilis sulla oli silloin? Treenit ja pelit jäi kesken ja ei pystynyt tekemään. Eihän se ollut kivaa, kun muut oli parempia ja mä en oikein pysynyt niiden perässä. No sitten päätitte ottaa meikäläiseen yhteyttä. Mitäs kautta te törmäsitte meikäläiseen? Mun täytyy varmaan tähän vastata. Mä etin jonkun aikaa fysioterapeuttia ehkä täältä lähempää, mutta ei osunut semmoista ketään silmään, johon olisin halunnut ottaa yhteyttä. Mutta netistä mä sit jostain pongasin Proximan sivut ja löysin sieltä ja sitten otin yhteyttä ja nyt tässä ollaan. No niin. Minkälaisia odotuksia teillä oli tai ajatuksia sitten siitä niin kuin fysioterapiasta, että minkälaista apua kaipasitte ja täyttykö sitten ne odotukset vai jäikö jotakin saavuttamatta? No, toivehan oli se, että polvikiput lähtee niin kuin pois ja niin ne lähtikin, mutta en olisi uskonut, että ne lähtee niin nopeasti ja lähteekö sitten koskaan kunnolla poiskaan, mutta sitten ne lähti pois ja sitten juoksuvauhti alkoi koveneis treenaamisen avulla. Joo. Yllätti ehkä odotukset niin sanotusti. Saatiin apu siihen, mitä haettiin ja ehkä vähän tuntuu, että jopa vähän enemmänkin. Hyvä homma. Veeti, miten sä oot kokenut noin ton harjoittelun ja ohjelmat, mitä oot saanut ja miten sä oot kokenut, että on kehittynyt nyt tässä vajaan vuoden aikana? Harjoitukset on ollut hyviä ja se harjoitusrunko on ollut selkeä ja sen kautta mä oon niinku alkanut treenaa säännöllisemmin, että jos sitä harjoitusrunkoa ei olisi ollut, niin olisi harjoitukset ollut vähän sekalaista ja olisi voinut jäädä tekemättäkin ja silleen ja sitten alkuun tuntui, että ei tullut kehitystä, mutta kyllä sitten aika nopeasti alkoi tosi paljon tulee kehitystä. Joo. Ja siinä alussa varmasti niin kuin silloin se alkutilanne oli aika haastava ja niin kuin itsekään en pystynyt niin kuin mitään varsinaisesti silleen lupaamaan, mutta vähän se, että mitä niin kuin kaavailtiin silloin ensimmäisissä palavereissa tavallaan sitä, että miten mahdollisesti se kehityskulku on, niin kuin suhkot nopeasti kuitenkin päästiin siihen tilanteeseen, että saatiin niin sanotusti hoidettua se polvikipu sieltä pois ja sitten niin kuin miettimään sitä treenaamista, mikä sitten oli tavoite sinne syksylle, että pystyy niin kuin kunnolla treenaamaan. Mites, herääkö Elisalla jotain ajatuksia siitä alkutaipaleesta? Vähän samalla ajatuksilla, mitä Veeti tuossa sanoi, että ei ehkä uskottu ylipäätään, että ne kivut lähtee noin nopeasti. Ja sitten kun ne tietysti lähti ja piti lähteä aika tyhjästä, Veetillä oli monella osa-alueella kehitettävää niin paljon, niin ne lähti kuitenkin ne treenaamiset aika pienestä ja huomasi kyllä, että Veetillä oli siellä tosi paljon turhautumista semmoista ja että tuleeko tässä kehitystä, mutta olisi hienoa nähdä siis niin kuin se kehitys siinä, että kun jakso tehdä töitä, niin kyllä sieltä lähti sitä kehitystä sitten tulemaan loppujen lopuksi aika nopeastikin. No teillä oli esimerkiksi nyt käytössä se urheilijan testipatteri, niin miten te koitte sen käyttämisen? Itsestään se oli niin kuin helppo käyttää ja selkeät ohjeet, mitä tehdään, että sen puolesta ei ollut. Ja kyllähän sieltä huomasi sitten niitä heikkoja kohtia.
Veetistä niin sanotusti, mitä osa-alueita täytyy kehittää. Joo. No sitten jos mietit Veeti vähän tätä koko matkaa, niin mitkä on ollut sellaisia isoimpia oppeja, mitä on niin sanotusti tarttunut käteen? Treenaaminen tarvii niinku pitkäjänteisyyttä, että se ei niinku tapahdu hetkessä. Ja mä oon oppinut treenaamaan paljon monipuolisemmin ja kivut ei ole aina este. Nyt on hyvä tilanne, että niinku ei ole mitään rasitusvammoja, mutta et jos mietit, että jos jossain vaiheessa tulisi jonkunnäköinen rasitusvamma, niin on tavallaan sellainen positiivinen ajatusmaailma siitä, että ne vaivat voi olla selätettävissä. Joo. Hyvä homma. Elisa, mimmosta on ollut seurata vanhemman näkökulmasta prosessia ja sitten niin sanotusti Veetin kasvua tässä vajaan vuoden aikana? Kokemus. Seurata paljon on tapahtunut vajassa vuodessa. Me oltiin viime talvella siinä pisteessä, että joko pelaaminen varmaan loppuu tai sitten täytyy saada apua jostakin, että Veeti pystyy kehittymään ja pysymään toisten perässä mukana. Et se oli semmoinen vähän pattitilanne, ettei oikein tiedetty mitä tehdä. Ja sitten onneksi otettiin sinua yhteyttä ja lähti kehitystä tulemaan ja saatiin kivut selätettyä. Ja ylpeä olen, että Veeti on jaksanut vajaa vuoden tehdä töitä, että ei ne ihan tietysti helpolla ole tullut, että pitänyt tasapainoilla koulu ja treenaamisen ja kavereiden välillä, että on siellä välillä vähän hammasten kiristystäkin ollut, mutta koska siellä on kuitenkin syvällä Veetillä ollut se oma tahto, että haluaa kehittyä, niin jaksanut sitten sempata kuitenkin sitä. Aika paljon tämä on meille tuonut Veetin kanssa yhteisiä treenaustunteja tässä vajaan vuoden aikana, että paljon on Veetin kanssa yhdessä treenannut. Hyvä homma. Niin sanotusti ainakin näyttää, että hyvässä sovussa on, että ei ole ainakaan niin kuin vienyt kauemmas toisistaan. Hei. Uskon, että lähentänyt jopa. Joo. Hyvää matkaa on ollut. Ja ollut kyllä hieno seurata tosiaan. Ja mitä tälleen niin kuin fysioterapeutin ja valmentajan näkökulmasta seuran teitä, niin sitten omasta puolesta tarvitsee sanoa, että on ollut niin kuin mukava tehdä yhteistyötä, että välillä nuorikin urheilija niin sitten tarvii niin kuin sieltä omasta perheestä tai sitten joukkojen valmentajasta niin kuin sitä tukea. Et sitten vaikka sitä itsekin pyrkii antamaan, mutta sitten mekin kun tehdään tätä etänä, niin mä en pysty tavallaan siinä arjessa ja jokapäiväisessä niin jutussa mukana, niin sitten on myös pystynyt luottamaan siihen, että Veetillä on joku, joka katsoo vähän perään ja sitten Veetillä on myös niin sanotusti, että jos tulee tenkkapoo, niin myös niin kuin kysyy neuvoa ja sitten on myös joku, joka pitää myös niin kuin taas suhteessa meikäläiseen niin huolen niin kuin siitä, että vaikka että mitä ollaan niitä harjoitusrunkoja katsottu, niin sitten ettei vaan noudata niitä niin kuin prikulleen, vaan myös sitten katsoa Veetin jaksamisen perään ja tälleen näin, niin silleen mukava tehdä tätä. Suosittelisitteko ja kenelle suosittelisitte tällaista? No, voin suositella kaikille, jotka varmasti kamppailee jonkunnäköisten kipujen tai muiden kanssa, niin joka estää liikkumista tai muuta, niin varmasti osaat auttaa heitä. Ja kyllä voisin myös suositella ihmisille, jotka kaipaa apua juoksemiseen, siihen haasteisiin tai tekniikkaan tai muuhun, niin uskon, että osaat auttaa heitäkin. No, eipä mitään kummosempaa, että ne oli aika hyviä. Hyvä. Yhteistyö mun mielestä on sujunut sun kanssa tosi hyvin ja on ollut helppo tehdä yhteistyötä, mikä on kyllä edes auttanut matkaa mennä eteenpäin. Että. Ja tämä oli tietysti meille tämä koronan saattelema vuosi juuri tämä aika, minkä tehtiin töitä, niin voi sanoa, että jos
et olisi ollut varmaan tässä rinnalla ja tukena tätä tekemässä, niin tämä olisi ollut monin kerroin vielä haastavampaa. Että ei voi sanoa kuin isot kiitokset.